tällä kertaa tuonne Siljärven suuntaan, ravintola Fontteen. Eiköhän tuolle ole Fontaneelassa, Kylpylässä. En tiedä, missä on ravintola Fonte Siilissä, mutta veikko, että siellä Kylpylässä. No siellä on tämä Jaakon isä, joka on kokoomuksen vaaliehokkaana tuonne eduskuntaan ja hänen vaali sen tiimin tai joku tämmöinen aloitusjuttu. Sinne mennään ja katsellaan, että minkälainen päivä se tästä tulee. Ei muuta kuin hyppää mukaan. Että kun mä lähden keikalle, niin en kyllä luota oman muistini sen verran, että onko kaikki mukana. Että mä lyön tälleen aina tähän ennen keikalle lähtöä kaikki tavarat ja käyn ne kahteen kertaan läpi, että kaikki on varmasti paikalla, mitä sinne keikalle pitää lähteä. Semmoisella riskillähän minä olen mennyt keikolla, että tästä puuttuu nyt esimerkiksi niin kitaran kieliä, mulla ei ole vaihtokieliä mukana, että aika jännittävää, että kitarasta kieli katkii, mutta enköhän minä jotta sinne sitten improvisoisi. Ei ole itse asiassa kitaran soittaessa, niin tosi harvoin on saanut kielen poikki. Et sille minä luotan, että mulla on aika yllättävän kumminkin semmonen hellävarainen tatsi soittaa tuota kitaraa. Että. Mutta muuten, tälleen kun lyön nämä aina tähän lähtövalmiiksi sitten reppuihin sun muihin, niin eipähän jää mitään sitten pois kyyvistä. Mutta lähdetäänpä nyt siirtymään sinne Siljärveen kohtia. Näin. No niin, näinpä se päästiin sitten jatkamaan matkoja. Jaakko onkin jo tuttu ja tästä pari viikon takko käyttiin siellä Kansan Raamattuseudulla. Nytpä ollaan matkalla kohti Siljärveä ja itse asiassa onko sulle muuten Jaakko, ootko ollut ennen tämmöisessä, minne ollaan menossa? Minä en ole. Kyllä minä sentään joskus olen niin kuin vaalitilaisuudessa ollut, mutta tämä nyt on erityinen kuin tämä maan isään. Että semmoisessa kyllä ainakaan oma isä eduskuntavaalitilaisuudessa on ollut. Semmoisen ei niin, aikaisemmin niin, ollutkaan. Joo, on kyllä aika hieno, ja että pääsee tämmöiseen mukaan. Tuolle, että kun Jaakon isähän on kristitty itsekin, että sen puolen kyllä tuntuu tosi hyvälle, että on tämmönen niin kuin tehokas tänne eholla tänne Arkadian mäelle. No on se kyllä, että on näissä semmoista, onhan se no tämä nyt on ihan tästä nyt haetaan ihan oikeeta työtä, mutta yhdys työpaikkaakin, mutta onhan se niinku, onhan se tommonen yhteisten asioiden ajaminen, niin politiikka sillä tasolla, millä nyt iskäkin on tehnyt sitä tai sitä yleensä tehdään, niin onhan se semmoista niin kuin vapaaehtoistyötä. Ja kyllä sitä minä kyllä arvostan tosi paljon, että kuka tahansa tekee, erityisesti että iskä tekee, että tietysti, että silleen, kun on lahjoja siihen. Joo. Tämä oli muuten Jaakko yllätys, että kun minä luulin, että mä soitan bassoa tänne, että kun Jaakkohan laulaa Majava orkesterissa, niin Jaakko onkin nyt tänään perkussio-osastolla, mutta toki laulutahan se kumminkin mukana siellä, no, siellä silleen. Kyllä, varmaan sitten jotakin taustaa ja, sitten. Kyllä. Mutta joo, todella hyvä setti, niin ihan mielenkiintoista kuulla, miten menee tämmöisellä kokoonpanolla tällä kertaa. Joo, ja itse asiassa Jussi olisi lähtenyt meidän bändin rumpali mukka, mutta hän ei ihan kerennyt, kun töissä oli, niin ei kerennyt tähän lähteä nyt. Näin valitettavasti, kyllä. Mutta Jussinkin tuutte näkemään monet kerrat tässä vielä. Monet kerrat, mutta näin, että jatketaanpa sitten siellä Fontiksessa. Joo. Nyt ollaan tultu tänne. Mikäs tämä nyt olikaan, tämä paikka? Fontteen Fontteen tullut jo.
ollaan tultu ja täällä on Kari Ojala vaalistartti alkamassa. Että se on semmonen, milloinko se nyt oliko? Hetkinen, huhtikuussa vai milloinko ne vaalit nyt oli? Toinen päivä huhtikuuta. Että sitten on. Ja saanko kysyä, että muutamat teesit, että mitkä on niin kuin, sen tiedä, että sinä olet erittäin vahva sosiaali- ja terveysalan osaaja. Joo. Erittäin vahva, että olisi niin kuin todellakin käyttöä Arkadian määrä semmoisella osaamisella. Joo. Kyllä näin varmaan on, että siellä se mun osaamisen alue on vahvimmillaan, että näin, mutta kyllä vaaliteemoissa niin sanotaan ihan ykkösenä on talous. Sanotaan näin, että emme pystytä pyörittämään tätä terveydenhuoltoa ja sosiaalihuoltoakaan kunnolla, jos ei taloutta saada kuntoon. Ja totta. Varmaan alkuvaiheessa, tai niin kuin sanotaan, että etupainotteisesti pitäisi ehkä jotain karsia, että sitten pidemmän päälle saataisiin noin lainan korot vähän enemmäksi. Et se on ihan ykkösasia. Ja se, että talous pitäisi laittaa tasapaino yrittämällä ja työtä tekemällä. Et se on oikeastaan keskeiset asiat tässä näin. Sitten muina vaaliteemoina on tämä Itä-Suomen elinvoimaisuus, tämmöinen elinvoima. Ja ajattelen, että siinä oikeastaan vähän sama, että yritys ja työnteko, yrittäminen ja työnteko on keskeiset asiat. Et Itä-Suomen, niin kuin muidenkin alueiden, mutta Itä-Suomenkin voima ennen kaikkea ihmiset ja luonto. Että tavallaan niiden ehdolla ja tällä lailla. Ja sitten kolmantena teemana on nämä mielenterveysasiat. Että erityisesti siellä kaikkein vaikeimmin psykoosisairaiden potilaiden ja heidän omaisten saarien sujuvuus ja heidän tämmöinen fyysinen terveydenhuolto. Siellä on muitakin teemoja, jotka on sitten tietysti nousee vähän ammattitaustasta ja muista. Tämmöiset on nämä ehkä niin kuin kiteet, ne keskeisimmät. Sitten tietysti koulutuksesta ja turvallisuudesta aina voi puhua ja maataloudesta ja metsän omistamisesta ja metsähoidosta ja tämmöisistä asioista. Kyllä. Ja toivon, että sinut Kari nähdään Arkadianmäellä. No kiitos. Kaikkea hyvää. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia. Kaikkea. Mutta nyt sitten voitaisiin ottaa tuo viimeinen sana. Eli mitä sä haluaisit vielä sanoa niin kuin ihmisille, jotka ehkä katsoo tuon videon tai sitten meille, jotka ollaan täällä paikan päällä? Tämä olisi ehkä voinut olla tuo ensimmäinen sana, että pitäisikö minun sanoa, että mistä lähtökohdista mä olen lähtenyt. Eli ja vähän niin kuin kuvata itseäni niin kuin tämän ammattiroolinkin ulkopuolelta. Eli olen 65-vuotias lääkärikoulutukseltani ja sitten olen lähtenyt erikoistumaan psykiatrialle ja tosiaan niin kuin jo mainitsinkin psykiatri ja oikeuspsykiatri. Että olen tehnyt sitten lääkärin töitä hiukan yli 40 vuotta ja suurimman osan siitä Rivaniemen sairaalassa. Ja vielä voi sanoa, että suurimman osan niin kuin hallinnollisissa tehtävissä. Ja sitten tämä, mikä tuossa jo tulikin esille, että politiikassa on ollut mukana. No aikana opiskelijapolitiikassa 70-80-luvulla jonkun aikaa. Mutta sitten siinä semmoinen parinkymmenen tai melkein 30 vuoden tauko ja sitten sen jälkeen vuodesta 2009 alkaen sitten ensin kuntapolitiikassa ja sitten nyt tässä aluepolitiikassa. Lähtöisinhän mä oon voin sanoa, että Pirkanmaalta, että olen toijalalaisena syntynyt, mutta Tampereella lapsuuteni elänyt ja kouluni käynyt ja sitten lähtenyt sieltä tänne itäiseen Suomeen ja tosiaan pääosan aikuisiästäni asunut täällä Siilijärvellä, eli vuodesta 1985 alkaen. Siinä nuo puitteet perhettä. Mulla on vaimo ja 5 aikuista lasta, josta nuorimmainen täyttää tänään 31 vuotta ja on jo vähän päälle 40. Ja lapsen lapsia on 7 kappaletta. No niin. Eiköhän tämä ole, minä näen sen siis erittäin hienona, että iskä on lähtenyt tämmöiseen mukaan. Ja
siinä on tuota paras ehdokas meillä nyt, joka on tällä hetkellä näissä eduskuntavaaleissa tarjolla, niin tuota, eiköhän tämä ole niin kuin aplodien paikka nyt tässä välissä. Ja sitten tuota, otetaan biisit ja sitten pientä turinaa. Voi vielä voitte käydä hakemassa lisää kahveita ja noita piirakoitakin vielä muutamaa jäljellä, niin nopeimmat saa sieltä ottaa sitten. Sepa oli semmoinen päivä ja oli kyllä mielenkiintoista olla tuommoisessa tämmöisessä poliittisessa systeemissä. Oli kyllä, en ole ennen ollut, ja, mutta nyt ollaan, ja Jaakon kanssa hoidettiin tämä itse asiassa aika hyvin maaliin, ja siinäpä hän nyt tässä, meillä on tässä roudassa. Mitäs mieltä, Jaakko, tästä nyt, tästä isäsi startista? Kyllä, hyvä fiilis jäi kyllä tästä. Kyllä. Oli hyvä meininki. Kyllä. Semmoinen niin kuin oikein jotenkin jopa niin kuin harrastaisi semmoinen niin kuin tavallaan, että oli, ihmiset oli niin kuin niin läsnä siinä ja silleen hyvillä mielillä ja tuolla. Että. Kyllä, ja oli jänne, että yleensä Jaakko on lead-laulija, niin nyt otti sille, itse asiassa laulettiin puoliksi, niin oli jänne, että sinä olit perkussiossa ja tämmöisessä. Että niin. Kun on yleensä tottunut, että minä olen siellä takalinjoilla. Mutta oli kyllä mahtava oli. Niin oli kyllä käydä täällä ja tälle. Ei muuta kuin, jos siitä tuntuu, niin ehdottomasti ääni sinne sinun isälle. Niin. Kyllä, minun mielestä iskä on paras ehdokas, mitä näissä vaaleissa on tarjolla. Ehkä mahdollisesti Sari Essayah kanssa niin kuin kilpailee ykköspaikasta. Hyvä, se ei ole just niin kuin tyypillistä suomalaisille, ei ole, että kehuttaa, mutta hyvä, että osataan myös kehua. Niinpä. Hienoa. Mutta palataanpa seuraavassa jaksossa ja kaikkea hyvää ja moi. Sitä. Piti tulla vielä kerran takaisin sitä, että nämä päivät on aika välillä aina pitempiä, välillä lyhyempiä, mutta on aina yhtä kiva palata kotiin. Kotto on kiva lähteä aina tien päälle, mutta on kyllä yhtä kiva tulla kotiin. Niin. Aamen.